Koski, here I come. Terve! Olen täällä Pohjois-Savossa, Juankoskella. Ja tämä Juankoskihan kuuluu nykyään Kuopion kaupunkiin, eli reilun vuoden ajan on ollut osa Kuopion kaupunkia. Ja jollei Juankoskesta mitään muuta tiedä, niin kaikillehan tietysti tulee mieleen tämä Juice Leskisen kappale Juankoski, here I come. Ja ehkä osittain juuri sen vuoksi minäkin olen täällä tänään. Sen verran tämmöistä nuoruuden romantiikkaa ja mystiikkaa tietysti tämän laulun kautta tähän paikkakuntaan liittyy. Mutta Kuohulab-hankkeessa meillä yhtenä tällaisena Kuopion kaupungin kehittämiskohteena tai innovaatioalustana on Kuopion maaseutualueet. Ja jostain kumman syystä juuri tämä Juankoski meillä sitten valikoitui yhdeksi tällaiseksi alueeksi. Ja minä olen täällä tänään selvittämässä, että millainen paikka tämä Juankoski on. Minähän olen pohjimmiltani kuitenkin suurimmaksi osaksi hämäläinen tai länsisuomalainen, joten Pohjois-Savosta minulla ei nyt niin hirveästi ole käsitystä. Ja tämä onkin tämmöinen eräänlainen tutkimusmatka pohjoissavolaiseen mielenmaisemaan. Yksi hyvä esimerkki pohjoissavolaisesta tai ainakin juankoskelaisesta mielenmaisemasta seisoo tuossa minun takanani, eli Kunnan talo. Tuollainen iso tiilinen palatsi, sehän on oikeastaan linnan kokoinen rakennus. No, täällä Juankoskella on perinteitä tästä rakentamisesta. Tässä on parisadan metrin päässä itse asiassa Juankosken vanha ruukkialue. Sinne voitaisiin lähteä seuraavaksi katsomaan, että miltä siellä näyttää. Okei, nyt mä oon täällä Juankosken ruukkialueella ja tää on oikein tämmöstä idyllisen näköistä paikkaa. Nyt talvella tietysti täällä on kaikki lumenpeitossa, mutta voin kuvitella, että kesäaikaan tää on oikein kiva ja nätti paikka. Ja tässä mun vieressä on semmonen rakennus kuin nimeltä Valimo. Ja itse asiassa se on meidän yksi mielenkiinnon kohde, koska siellä saattaisi olla mahdollista sitten järjestää myöskin jotain toimintaa täällä Juankoskella. Juankoski, here I come. Joo, tuossa mun takana nyt on tosiaan tää Juankosken nuorisotila nimeltänsä Valimo. Sen verran ajoissa tänään liikenteessä, että se aukeaa vasta kello 14, joten tuonne sisälle en päässyt käymään, mutta tää Valimon tila voisi olla yksi sellainen paikka, missä voitaisiin järjestää Kuohulabin toimintaa, eli tänne voitaisiin vaikka pyytää sitten paikallisia asukkaita ja järjestää sitten tätä innovointitoimintaa ja kehittämistoimintaa, missä sitten vähän ideoita se kehitettäisiin Kuopion kaupungin toimintaa ja palveluita täällä maaseutualueella. Juankoski, here I come. No niin, tuossa takanahan näkyy noita vanhan ruukin rakennuksia ja oikein tarkkaan kun katsoo, niin mun mielestä siellä näyttäisi olevan joku tämmönen patoluukku. Eli sen täytyy tarkoittaa sitä, että siellä on myöskin koski. Kysynkin nytten teiltä, onko tämä se Juankoski? Mennäänpä katsomaan. Juankoski, here I come. Olen nytten perimmäisten kysymysten äärellä tällä Pohjois-Savon maaseutualueelle suuntautuvalla tutkimusmatkallani. Tässä selkäni takana avautuu koskimaisema. Onko tämä juuri se koski, mistä Juice Leskinen muinoin lauloi? Juankoski, here I come. Tännekö hän pohjimmiltaan halusi palata? Juankoski, here I come. Tässä olen Juankosken keskustassa ja tässä mun takana on Pataruukki ravintola. Ja mä tuossa äsken keskustelin ravintolaomistajan kanssa, Eero Nykäsen kanssa, ja sovi hänen kanssa sellaisesta asiasta, että mä saan huomenna tulla tähän ravintolaan haastattelemaan heidän asiakkaita ja tavallisia juankoskelaisia ja kysymään heiltä, että millainen paikka tämä Juankoski on asua ja mitkä asiat täällä on hyvin. Ja sitten myöskin, että mitä täällä voisi tehdä paremmin, millä tavalla voisi tätä Juankoskea kehittää. Eli varmaan tullaan kuuleen mielenkiintoisia juankoskelaisia tarinoita sitten huomioon. Kyllä, ja jos Juankoskelle tulee käymään, niin ehdottomasti yksi paikka, missä pitää vierailla, on tietenkin Juisen tori. Ja tässä Juisen torilla ollaan ja hämmästellään juankoskelaista elämän mennuu. Ja siellä takana näkyy maestron itsensä reliefi tai patsas. Tällainen paikka tämä. Juankoski, here I come. Kai tiedät, timpa, että kimpaa.